for ens, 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 putet upper belt, putet upper belt. Miners Majori, haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais trättii. Maailmanluokan kaliberi, kaks lasi maitoa ja yks lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulot, storilla tavataan. Easy for ens, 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 ens. Putte upper belt, putte upper belt. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hius tyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiksis Mikki pudottaa. Airia sitti pojas kentil. Mut ei kanssa kyllä peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on äijii. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ens, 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 ens. Putte upper belt. Out of the hat and can make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and X7 will punish him. Alexei doesn't even allow him, and they're all ready to rock and roll. Easy for ends, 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 ends. Put that upper belt, put that upper belt. Easy for ends, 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 dance, put that upper belt.